Maanantai, mä ajattelin, että pistetään toimistoa ei vähän täpinää. Mun tämmönen. Mä kuulin viikonloppu hyvä vitsi. Okei, no hyvä vitsi. Kun sä tulit tääks bussilla, niin arvaa mitä juna olisi sanonut. Juna? Niin. No. Ui! Oh, se tästä! Ei! Mitä? Let's go give some donuts! Okei. Haluatko donitsi? No perkele. Ja mä vaan diilaan tän donitsen ympäri. Triplaa. Keksittiin, että me jätetään ne donitsit tonne. Jos joku ottaa tosta yhdenkin donitsi, niin mä annan sulla 50 €. 50 €. Mutta jos ketään ei hae yhtään, niin sä joudut syömään ne kaikki donitsit. Okei. Se on niin tempted. Sillä oli katse lukittu. Niin oli. Voit ottaa siitä yhden donitsi? Hei, please. Sä oot ainut toivonut minuutti aikaa! Hei, muistatko mulle donitsi? 7, 6, 5, 1. On aika. Ja eiks niin, nyt tää kattaa siihen kohtaan, kun syö niitä donitsia? No. Vähän vauhtia, nyt rupeat tutkimaan sitä donitsia. Nassuu se. Donea, turpa kiinni. Mun oikeesti teksi mieleen sitä donitsia. En syö. En varmasti syö. Onko sydän kohta? Soitaanko mä äitille? No niin. Rakastan. No niin. Äkkiä. Mä näin, että sulla on tuolla, siksi mä en pelaa. Huuda Patrikki. Pate! Tuolla! Nopee! Mä pyöritän sua pari kertaa. Älä kato. Kiinni, silmät kiinni. Nyt. Oikeesti. Mä oon odottanut tää koko päivän. Miksi sun piti tulla aamulla? Mulla on myyty. Kevin just lupasi, että mä saan valita yhden päivän. Ihan milloin vaan. Mä saan sanoa Kevinille, että Kevin, tänään on se päivä. Kevinin tarvii koko päivä pitää tonttulakki päässä. Kyllä. No Kevin, mitäs päivä lähti käyntiin? Nää normaalisti. Eikö sä nähnyt tätä tulevan? Mikä juttu tää on oikeesti? Daniel, nyt sulla on siellä joku... Ei satana. Ei. Do you remember? Ei. Tänään on se päivä. Tänään mä vihaan sua. Miksi sä valitsit just tän päivän? Miksi sä muistit tän jutun? What a day to be alive. Vähän positiivista energiaa nyt. Tultiin just Turkuun porukalla. Tänään on tiedossa somettajien, vaikuttajien jääkiekkomatsi. Kiva nähdä. Hieno rapinsa. Niin mä mietin mitä ihmettä. Niin. Siis mä oon kysynyt itseltäni koko päivän. Mikä hattu? No niin, hei, outa. Hyvä Daniel, se on siinä. Se, joka leikki ryhtyy, se sit kans ryhtyy. Nyt mä tiedän mitä tää on jo. Niin. Kaikki vetää vuorotelle käteen ja nyt katsotaan tää kuin pitkälle siemen Noniin, lähtee. Ja kumilenkille. Ovet! Se on jo nyt vasta Yleisön ennakkosuosikki. Nyt sano. Ja kumista. Lopeta! Ai se ei oo kivaa. Let's go. Hyvä. Oli hieno. Olkaa hyvä. Nyt menee. Hei, kymppi. Kiinnoksella. Ei jää. Follow käy. Konne vittu. Polttaa muuten vähän paljon. Joo vittu. Kiva koittaa selittää, että en mä koittanut sitä väkisin. Yes, Lime. Minecraft. Joka minuutti sulla tulee uusi dispää. Se ei vaan sano kaikkea ääneen, mutta sit kun se sanoo ääneen, niin
Et usko mennä skoottari. Sitten tuolta ylhäältä. Daniel tekee kerrankin jotain. Pidä kameraa sit. Ette. No, mä pidän. Hei, ihan. Vedät. Äkkiä nyt ennen kuin nauha loppuu. Mitä te pelkäsitte? Haluan vedetään 2 päällä fillarilla. Tuu tangolle. Kerran voimaa saada tätä irti. Mulla? Vessään. Ronni löysytti sen sulle valmiiksi. That's what she said. Clip that shit. Terve! Kauheet olot. Ei. Saatu karate! Oho. Koita lyödä. Oh! Noktat ihan saatelesta sormet. No, sorry. Ota se mukaan ihan varmuuden vaan. Ei. Joo. Joo, käyttäisit ja alkoi semmoinen perushyökkäyspuolustustilanne. Mä haluan kuvata, kun teidät hakataan. Niin sanotusti jalkahippaa, pitää olla jalkojen nopeutta. Mene häävalsi seuraavaksi. Mä tuun tunnissa. No sen mä tiedän. Hienoa. Se pitää lapsen toki reisille. Puttauhu. Lujempaa vielä. Se meni henkilökohtaiseksi jo. Voinko mä kuttaa mut kerran sillä huonoa kädellä, että jos sä lyöt nyt tohon noin sieltä, niin mä oon näin kuinka vasta tulee sitä. Tohon ei. Otetaan. Me voidaan... Että tavallaan sä tunnet kehossa. Että on miksi ottaa siitä. Mä tykkään käyttää itse avokämmentä, kun tehdään tätä. Onks karata sulla heittoja? Haluatko te näyttää jonkun kahdestaan niinku demonstroida meille joku semmosen... iso... Sä haluat mieluummin otella. Joo. Nämä on sitä mukavia, että itse heittäjä voi heittää ja mä voin päättää, että kuinka pahasti hänellä käy siinä. Pistetään vähän tehosta. Oi. Ai saak. I got the noodle! Au! Siellä on saatana joku tiiliskivi, tää on vaan nuudeli. Yksi toinenkin jätkä hakkaa mua nuudeli. Mistäs hubista se löytyy? Sä voit lukea Sonyfessiltä se. Lotta ja Kevin. Lotta ja Kevin. Choo-choo! Juna lähtee, Kevin! Vois mä tehdä silleen, että sä ajat mä liftaan, sit sä pysähdyt ja mä oon silleen, että hei kiitos, että mä tajuin, että sä oot sä. Joo. Minä mitään liftareita ota. Kevin tuli Turkuun ostamaan Pokemon-korttia. Tää on mun elämän isoin sijoitus ja nyt mun tili näyttää about nollaa. Pokemon Charmander Shadowless. No niin, soitetaan äiteelle. Mä arvasin. Sanoin se ostaa jotain hemmetin Pokemon-kortteja. Hyvä. Paljon maksaa? 580 €. Ei saatana. Ei paljon. Jos sä et 18, niin kyllä mä ehkä antaisin sut adoptioon. Aito ilo. Moni teistä ei varmaan tiedä, mutta Kevin on värisokea. Tossa ei oo mitään. Ei yhtään mitään. Siis miten? You are legally blind. I'm legally blind. Jos näet mikä numero tossa on, mä tarjoan sulle bisset. Lupaat. Siinä on No nyt se erottaa aika se... Siinä on päätä. En lähtisi tolle jengille vikkyle. Haluatko lyödä mua mahaa ihan täysin? Toi tarkoittaa, että sä niinku epäilet mun voimia, koska et sä muuten halua, että mä lyön sua mahaa täysillä. Et haista sinä mua. En mä viitti. Yksi kovempaa pysty lyömään. No niin. Oi vittu, mun malle. Laisisuuden väkivaltaa. Turvallisesti. Otto valmistu. Ton kokoisen hörpön sanat sun valmistuu esille. No niin. Tuo oli tarpeetonta, mutta cool! Yeah! Ei näe mitään.
Tääkö mitä oot opettelee? Huonoja knock-knock-vitsejä, kun mä tuun koputaan tuon ovelle. Mä oon sen verran korkeasti koulutettu, että mä en tommosia alatasoisia vitsejä edes lähde. Aivan. Kop. Meillä on täällä tänään Turun hullun äijä, Herra Koskinen, näyttämässä mitä jongleerataan moottorisahan kanssa. Isoin kysymys on, että miksi sä teet tätä? Rahan takia. Rahan takia. Minkälaisen koulutuksen toi muuten vaatii toi jongleeraus moottorisahalla? Ootko just valmistut? Viikon verran mä en mistään muusta puhu, kun siitä kuinka viisas mä olen. Mistä sä valmistut? En kerro sille. Safety is the number 2 priority. Terävä on! Wow! Jännitti kattoo tuota oikeesti. No niin, seuraava temppu varten Jere on vapaaehtoinen. Joo. Tää olisi niinku ykkönen zombiapokalypsi. Anna tulla vaan. Yksin. Jos mä joskus sanonut, että sulla ei ole mitään järkeä sun toiminnassa, niin ei ole hänelläkään. Sä voit kertoa, mikä tää on. No en tiedä, haluuks mä kertoa, mitä se on. Tää missä on nyt kerran juotu. Mä keräsin omaa virtsaa talteen. Ja sit mä puhdistin sen ja sitten tein niistä uudestaan olutta. Tää on taas niinku sitä, minkä sä voit lisää siihen listaan, että mitä Roni laittoi mut tekemään töissä. Näyttää tämmöset niinku mokkakahvilta enemmän. Ootte sun kanssa. Hei, Bishalle. Hito jees. Hyvät naiset ja herrat, Kevin on ylittänyt itsensä tänään. Tarvii apua. Laitan vaan mun varpaan tonne väliin ja mä en saa sitä pois sieltä. Vain Kevin jutut. Help me step bro, I'm stuck. Mä vetän sen. Älä oikeesti, lopeta. Ei kun se on jumissa. Tajuut sä, että mun varvas voi lähteä sijoilta. Mä oon ihan tosissani. Mä olen täysin nyt, Daniel. Oikeesti. Turvasana. Mikä meidän turvasana on? Lopeta! Oh my god. Näytään Kevinille tänne vähän virvettä. Miksi? Daniel! Kevin. No. Ootko koskaan tehnyt älykkyysosamäärätestiä? En. No nyt se lähti. Mä yritin tuota täysin samaan aikaisemmin, se ei onnistunut. Jos sä juot tän 3 litraa, se on oikeasti tosi kova. Tää maito, tää on ihan jääkylmää. Nyt tulee tää jäätymään. Ja jos oksentaa, niin se ei mua haittaa. Se on hienoa. No okei. Nyt Jere vielä viimeinen hetki, mistä petsit tulille. Nyt on hyvät todennäköisyydet. Sanotaan, että en mä kyllä sulle ihan hirveästi rahaa tässä laitteessa. Nyt. Oh my god! Okei. On ihan sai! Ja on kyllä kirveä. Oh my god! Mä sattuu. Näköhaittaa. Mistä sä otit nää? Pakastimesta. Ai ei sanonut. Sä et feikkaa kyllä niitä kipui videoilla. Se on siellä. Oh my god. Ihan jääs. Kyllä se, että se tulee suusta, mutta tulee nenästäkin. Anna semmonen nätti hymy tänne. Onks tää ihan turvallista? Mä sitä hauskaa palloa, kun sitä iskuu. Mä annoin nyt Janille sähkökaulapannan ja Pallulle ohjaimme. Pallu, saa tehdä ihan mitä sä tykkäät. Kaikki ne CS-pelit. Niin keskellä yöllä pystyy soittamaan. No niin, ja sit sydänfilmiin. Mä en todellakaan ota tuolta. Ihan vitun kauan. Laitetaan nyt sulle. Valmiit. Ei se on paha. Sitä on joku Bondakin juttu. Ei oo. Tai onko se kun tossa on noita eri asteja, mitä sä pystyt vetämään, niin Daniel heittää sen ihan nuppiin. Eiks tuo 100 ole kaikista pieni? Myöskin tietää, että pelkästään ihovasta. Mitä? Ei, Ai mitä? Terävä täri. No ja valmis. Ja niin kuinka sekuntia pistää saattaa, että 15. Okei. Ui, nyt tykkää. Äijä tykkää sit vähän liikaa.
Siihen jää vähän koukkuu siihen tunteeseen. Yhtäkkiä tänään illalla toi hävinnyt jonnekin. Sä saat juoda tän, jos pidät tuo pantaa kauas. Onks siinä viinaa? Tää tuntuu niin epämukavalta. Kyllä se huomasit. Hyvää huomenta. Ai Vananiiliautossa. Älä kysy. Me tultiin Oton kanssa Marttila tapaamaan TikTokin kovimpia contentin-luojia. Moro! Mitä äijät? Ootteko te ne aidot? Joo. Ollaan. Scania Rahtari 8. Joo, Rekkamies 25. Scania 9. Rekkamies 82. Nice! Meilläkin pitää olla nimet. Mä oon Scania Hinuri. Ja mä voin olla Scaniaman. Noniin, oi juma. Nyt tulee. Sen minkä Tesla säästää, sen Scania päästää, sit ei riemulla rajaa kuin Scanialla ajaa. Ai kauhean! Ai! Tuleeko hautakiveä? Tai mieti semmoista jää. Tuli juttu, että me ehkä nähdään tänään suoraputki V8. Onks V8 ukko joku teistä? Ei, mä tiedän se vittu. Se on joku feikki. Ihme äijä pölli seille mun video ja teki TikTokin, mutta en oo lähettänyt kenellekään mitään videoita, enkä antanut lupaa. Ettekä enää kopioi Scania Rahtarin videoita. Niin. Tullaan! Nyt! Onks kaikilla kamerat valmiina? On! Onks kaikilla tööttikädet valmiina? Mulla on vielä vähän epäselvä niin meidän suunnitelma, mitä me oikeastaan niin mennään tekemään tänne mettään. Joo, mä kerron mun kaikille läheisillekin jo, että ei tarvitse pitää mitään hirveän isoja hautajaisia. Mennäänkö vähän noita isompia puita päin ja... Mennään lähellä, mutta ei päin. Okei. Kuka heittää huonomman vitsin täällä reissulla? Huonoin vitsi päälle. Oikeesti koittakaa. Voisiko me vaan jättää Dania tähän ja lähteä vetämään? Tänne luontoon kun tulee, niin se ei oo kiireestä kiinni. Se on sit kiinni, että nautitaan. Tehdään asiat sillä just niin kuin halutaan. Me tullaan selviytymään metsässä 24 tuntia ilman mitään varusteita. Tää on hyvä, kun meillä ei kelläkään ole tietoa, mitä tämmönen kuuluisi tehdä. Niin ei kukaan ole täällä silleen pätemässä koko ajan. Ihan liikaa laita. Ei, pitää säästää. Jotain pitää syödä iltapäiväksi. Sit limbokisat. Roni ja Kevin nyt yrittää katkaista puuta. Miten me saadaan kahtia? Me siihen. Laita siihen. Nopeasti vaan. Nopeasti vaan. Kerran vastailla. Se menee jostain puolesta välistä poikki äijä. Sit se ei ole hyvä mihinkään. Tää on jostain. Kumpia pätkää ja kumpia puupää. Noniin, nostaa! Me nukutaan täällä tänä yönä. Piste! Voi ihan jäässä! Tulkaa auttaa lääkkeen. Mitä mieltä sä oot tästä? On kylmä ja perseestä. Se on fakta, että jos sä niinku menet nyt nukkumaan, niin sä et herää enää. Yötä. Ei edes hyvää yötä. Nyt se on vaan yötä. Joo, me Kevinin kanssa luovutettiin. Lähdetään takaisin autolle. Ai, tää on niin luksusta. Näyttää niin vaaralliselta tuo sun toiminta. Hyvä reivi. Apua, te menee kovaa. Osaatko sä sen? Eikö etuperi takaperi vastaan? Niin, mä just tarkoitin. Pelastan sut, Tatsku! Työnnät mut. Jokainen omasta puolestaan. Apua! Ai, kun nää oli korkeet! Jänni, tuun äkkiä auttamaan. Jack ja Rose, tälläks meni? Slime. Luolamies, Sinä minun luola nyt. Kärrypyörimä käsi. Tää tulee nyt. Oh! Kauhea. Nice. Osa puolikkaa takaperin kun perkeitä. Wow. Oi, ja seisalte. Damn. Tää on cool. Me tultiin taas yllättäen leville. Mä olen niin lomalla. My brother Willem's gonna do a big trick! Hey! Yeah, Willem, you killing it! Kuoleks mä tähän? Kokeillaan. Toivotaan. Jaha, maistetaas. Wow! Teihin mä en luota enää! Kupipuskukilpailu voittajalle kupallinen kalja. Se pitää mennä pään kautta tohon noin. Mä heitän tästä näin, te puskette ja tohon kuppiin. Tai miten olisi, että semmonen niinku sä heität sieltä ja... Älä.
Oi! Oi. On tullut. Vittu, minkään tajusin jälkeenkin. Mä olin vaan silleen, mitä vittu nyt tapahtuu? Uusi erä silleen, että olet salaa yhden petankikuulan. Siitähän sä tykkäisit. Aika söpö. Mitä teet, kun olen tullut Messi parasta? Tää lähtee. Gin. Mistä tietää, että esiintymislava on vinossa? Lauri Tähkä naamaneet tässä vuonna. Mitä eroa on nakkiin ja makkaralla? Sä väittää, että mä oon yhtä missään. Miten se on loppunut sen nyt? Se oli. Mun mielestä Danielta ei ollut kauhean hyvä peli, koska Jani ei saanut vielä. Ai saa. Eikö täällä käy siivoja? Onko se? Peli käyntiin. Ai kauhean. Kasvattaa juttu, jos mä sanoisin noin, niin sä tappasit mut. Se olisi mun viimeinen teko. Kerro nyt, mitä sanoit. Et mulla ei ollut sulle sitä ikävää. Mä hauskittais, että se oli ihan totta. Anteeksi. En mä sinä sitä tarkoittanut. En mulla ollut se ikävää. Ei kato ihan aito reaktio vielä. Voi vittu, mene nukkumaan oikeesti. Kiteytä naiset yhteen keskusteluun.